teki konnan työn. Antti. Antti. Maija. Vallesmanni kuloo! Jussi. Vallesmanni. Jussi! Aija. Liisa hoi! Liisa hoi! Jumalauta, salttu! Vanha mies. Jussi! Jussi! Helkkari. Liisa. Jussi! Hyvä Jumala! Siperiaan! Antti, sinä karkaa. Minä en karkaa. Minä karkaan. En on Karjanmaan köysti. Jussi voitti! Jussi. Jussi! Liisa. Antti hoi! Antti hoi! Liisa. Liisa. Hyvästi. Maija. Hyvästi, Antti. Komppania kasakoota. Antti! Kasakoota. Maija! Jos se on karannut. Antti hoi! Antti hoi! Minä en voi karata. Maija. Liisa. Maija! Antti hoi! Antti hoi! Maija. Ei Liisa. Antti on kara. Minä en voi karata. Jussi ja sinä. Jussi. Kuule Jussi. Liisa. Mun Jussini. Liisa ja minä. Jussi. Antti on karannut. Jussi. Liisa kulta. Jussi. Liisa. Mun Yle tuloo. Kasakoota. Antti hoi! Antti hoi! Vallesmannin. Gabrielin poika. Hullu! Kai se Efraimin tyttär. Niin silloin me saata katsoa nyt taas tulla murkia. Hullu! Hullu! Heräs tuomari. Herran Jumala! Minä en voi karata. Jussi kuule! Jussi! Jussi. Valtesmanni. Valtesmanni. Valdesmanni. Valtesmanni on kuollut. Jussi. Ei Maija. Antti. Jussi. Minä voin karata. Jussi. Liisa. Jussi. Sitten juo minä.